No niin, terve vaakille katsojille, minä oon Pottuks. Ja tällä kertaa käydään vähän LOLin perusteita läpi. Eli tässä lähtee niin sanottu LOLin perusteet sarja. Tää on ensimmäinen osa siitä, ja mitä tässä videossa käydään läpi, niin on minun oma tausta LOLissa, mikä LOLi on, mikä LOLin idea on, ja miten pääst pelaamaan LOLia. Mutta, pitämättä puhetta, lähdetäänpä siitä, että mikä minun oma tausta LOLissa on. Eli, meikä siis aloitti pelaamaan Season 1, mikä tarkoittaa sitä, että meikä aloitti LOLin pelaamisen joskus 2010 vuonna. Ja jos joku nyt nopeasti osaa laskea, niin nyt on 2015 vuosi, melkein 2016, niin se tarkoittaa sitä, että mä oon pelannut LOLia noin 5-6 vuotta. Mutta tietenkin mä oon pelannut sitä vähän sille on kautta off tyylillä, eli välillä pelannut todella paljon, välillä vähän vähemmän ja välillä en ollenkaan. Ja mihinkä tämä sitten on johtanut, niin meikäläisen paras rankki, eli competitive rank tähän mennessä on ollut kulta ykkönen. Ja tämä oli ennen kuin meni inttiin siis 2014 vuonna ja sen jälkeen se on vaan huonontunut. Mikä LOLi on? LOLi on lyhennys League of Legendsista, joka on Riotin kehittämä MOBA-peli, eli siis Multiplayer Online Battle Arena-peli. MOBA-pelit on periaatteessa reaaliaikaisia strategiapelejä, jossa pelaaja ohjaa tiettyä hahmoa yhden matchin ajan toissa kahdesta joukkueesta. Sininen kautta punainen kautta violetti tällä hetkellä LOLissa siis. Esimerkkinä kyseistä peleistä on Smite, Dota 2 sekä Heroes of the Storm. Jokaisessa matchissa pelaaja aloittaa ikään kuin alusta, runeja ja masterita lukuun ottamatta. LOLi on myös ilmainen peli, jossa ei tarvitse maksaa muista kuin Riot Pointsista, jota voi käyttää Vardien ja Championin skinien, Summoner-ikonien, erilaisten bundlien, rune-sivujen, IP-XP-boostien ostoon ja nimen-regionin vaihtoon. Mutta mikään näistä ei ole pakollisia menestymisen kannalta. Mutta Pottuks, mikä on pelin idea? No poikani, minäpä kerron. Eli spawnaa. Osta alkuitemit. Juokse lanelle. Tapa minioneja. Saa rahea. Osta itemeitä. Ja tapa dragoni. Tapa vihollisia. Osta parempia itemeitä. Tapa paroni. Tuhaa tykit vihollisen paselle asti. Tuhaa inhibitor. Tuhaa nexus, eli voita peli. Voi miten pääst pelaamaan LOLia? Eli, mene LeagueofLegends.com-sivustolle, paina Play Now-nappia sivun oikeassa yläkulmassa, jonka jälkeen rekisteröidy, mutta muista vaihtaa region samaksi, mille kaverisi pelaavat. Itse pelaan EUV, eli EUV-serverillä. Tämän jälkeen sivusto ehdottaa lataamaan pelin. Mutta tässä oli kaikki tämän videon aiheet, ja toivon, että tästä tosiaan oli joillekin apua, ja avasi ehkä vähän silmiä tähän LOLinkin maailmaan, eli miten pääsee pelaamaan LOLia ja mitä LOLissa periaatteessa tehdään. Mutta jos täällä on jotain videotoiveita vielä, mitä te haluaisitte nähdä tulevissa videoissa, niin kertokaa toki sinne kommentteihin, mitä haluatte nähdä tulevissa videoissa, esim. Vaikka kaikkia LOLin termit ja miten vaikka champion puiletaan yms. Mutta ei mulla muuta, nähdäänpä seuraavassa perustet videossa. Se on moro!